Tämä päivä on merkittävä sen takia, että tämä on ehkä sellainen konkreettinen esimerkki siitä, miten tämä meidän koko toimiala on muutoksessa. Betoni on nähty perinteisesti tämmöisenä niin kuin ilmaston kannalta ongelmallisena tuotteena, mutta nyt viimeisen vuosien aikana on tehty hirveän paljon työtä sen eteen, että ollaan saatu kehitettyä vähähiilisiä betoneita. Ja mä uskon, että muutaman vuoden päästä betoni tulee edelleenkin olemaan keskeinen rakennusmateriaali, mutta se tehdään vähähiilisemmin. Hiilikrediittien nostaminen on meille tärkeää sen vuoksi, että me ollaan pitkään toimittu tuolla vapaaehtoisilla hiilimarkkinoilla. Me kiinnostuttiin Carbonidesta sen takia, että kyseessä on suomalainen kasvuyritys, jolla on mahdollisuus skaalata tätä teknologiaa ja myöskin kansainvälistyä. Ja me haluttiin keskittyä tällaisiin laadukkaisiin hiilensidontahankkeisiin, kuten näihin teknisiin hiilinieluihin. Iso asia tässä meille oli se, että miksi lähdettiin liikkeelle, on se, että tämä Carbonaidin menetelmä on skaalattavissa tuotannolliseen mittakaavaan. Tärkeänä asiana on myöskin se, että tämä Carbonaidin menetelmä pystyttiin istuttamaan olemassa olevaan tehtaaseen. Se, mitä me ollaan nyt aloitettu, se ei ole pilotti, vaan se on tuotannollista toimintaa. Jos haluaa olla edelläkävijä, niin pitää pystyä tuomaan ratkaisuja, joilla oikeasti ongelma ratkaistaan. Ja näen, että sitä kautta saadaan varmasti myöskin kilpailuetua. Tämähän on hirveän tärkeä toimiala. Jos mietitään ilmastonmuutoksen hillintää, niin tämä on sellainen toimiala, jolla on iso merkitys.